Hyvää iltaa. Ajankohtainen kakkonen tarjoaa teille tänään 25 minuutin eurovaalierikoisen. Tervetuloa seuraamme. Iltaa. Eurovaalit on siitä vekkulitapahtuma, että niissä murheellisimmistakin asioista löytyy helposti se iloinen puoli. Sillä lailla, että äänestysprosentti oli surkea. Mutta se on parempi kuin Ruotsissa. Puolueemme ei saanut sitä kolmatta paikkaa. Mutta ääniosuutemme on kasvussa. Minä en päässyt europarlamenttiin. Mutta nyt tajuan, että politiikka, se on mun juttu. Ajankohtaisen kakkosen toimittajat ja kuvaajat kulkivat eurovaalisunnuntaina euroehdokkaiden tiiviissä tuntumassa. Vaalituloksen julistamisesta oli tällä kertaa tehty mahdollisimman epädramaattinen tapahtuma, mutta... Kyllä näissäkin vaaleissa tunnelmaa oli. Minä nyt haluan odottaa ihan kaikessa rauhassa tuota vaalitulosta. Katsotaan nyt sitten, kun tulokset tulevat kello 23. Kansa päättää ja katsotaan. Suomen kansahan sen päättää. Olit kuitenkin virkamiehenä erittäin korkealla palvella. Miksi? Miksi ihmeessä siis niinku luopua kaikesta siitä? Onko tämä sen arvosta? On ilman muuta. Jokainen minuutti on ollut sen arvosta ja mä oon ollut hirveän tyytyväinen tähän. Mä lähdin mukaan siksi, että mä oon idealisti. Mä uskon, että virkamies valmistelee kysymykset ja poliitikko tekee sen lopullisen päätöksen. Jos nyt käy niin, että kun tässä ihan täpärällä ollaan ja et pääsekään, niin minkälainen nälkä sitten jää politiikkaan? Jää nälkä ja motivaatiota. Että katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu, ja kunnallisvaalithan ovat sitten syksyllä. Eli niihin sitten viimeistään ehdolla? En pysty vielä sanomaan. Okei, mä lähden itse täältä 21.30. No niin, mennäänkö? Mennään. Mormonit mukana. Nyt kuule ala. Häh? Jätkä kaikki tulee. Kaikki äänet ei ole vielä laskettu, että kyllä se paikka sieltä irtoaa ihan varmasti. Jaksat vielä nähdä? Joo, ehdottomasti. Nyt teillä on liitto perussuomalaisten kanssa. Mitä yhteistä sinulla on Ari Halmeen kanssa? No molemmat olemme miehiä, että ainakin se löytyy ja... Veljesi oli viime vaaleissa, eduskuntavaaleissa semmoinen jokeri. Oletko sä nyt eurovaalien jokeri? No tietysti mä toivon sitä, että, mutta Suomen kansahan sen päättää, että haluuks ne sinne jonkun edunvalvojan, joka taistelee loppuun saakka vai ei, että se periaatteessa ei ole musta kiinni, että mä oon käytettävissä. Eli veljesi korvaa sinut ihan hyvin tuolla EU:ssa? Kyllä joo, että, tai mä en tiedä kuka nyt voisi korvaa mua, mutta ei, niin kuin, mähän on EU-vastainen, on kyllä ollut aina ja ei myöskin villinen, mutta parempi, että siellä on joku sitä vierasta keittiöpöytää vartiomassa, kun että muut käy siellä syömässä, jos ei tiedä yhtään mitään syöty sieltä. Että... Rakkaat ystävät, toverit, kylämiehet, tietoja tihkuu, jännitys tiivistyy ja tähän väliin tunnelmaa nostamaan ja vielä jännitystä lisäämään puolueen puheenjohtaja Paavo Lipponen. No, sosiaalidemokraatilta näyttää siltä, että nämäkin vaalit menevät huonosti, niin kuin viime eurovaalitkin. No, mä oon kyllä siinä mielessä eri mieltä, että kun ajattelee, että meillä viime parlamentissa oli 3 paikkaa, kun Suomella oli kaikkiaan 16 paikkaa. Nyt paikkaluku väheni 14 ja näyttää jo aika varmalta, että meillä on ainakin se 3 ja 4:skin olisi tulossa, niin sehän on itse asiassa vaalivoitto demareille. Tänään vielä viimeinen äänestäjä viettiin lievän alkoholivaikutuksen alaisena. Kuuntele! Sitten kaupunkitalo myös sanoi, että muistatko mikä on se numero, mitä sun pitää äänestää? Sitä, ei kun se oli miestä se oli. Niin mä kirjoitin lapulle sille, kato tämä numero 182. Ja sit se lapun kanssa lähti menemään sisään. 5, 4, 3, 2, 1. Ja nyt pitäisi tuloksia alkaa pikkuhiljaa tulla. Ja uuden europarlamentin suomalaiskokoonpano. Sisään olisivat menossa seuraavat. 17 sekuntia. 3,
kaksi, yksi, Europarlamentin suomalaiskokoonpano sisäänpäin seuraavat ja lähes kaikki jäävät. Keskustalta ei helvetissä. Ja SVT. Nyt ei tässä kyllä EU kiinnosta enää yhtään. Joo, ei. Ja tässä oli minuutin aikana. Kolme. Riitta Myllyä ja Lasse Lehtinen kuulee. Eli tuon tutkimuksen. Se muuttui paljon. Kasvot mutta vain kolme paikkaa. Te voitte kuvitella, että mä elämässä on aina neljä isoa päivää. Yksi on, kun me mentiin naimisiin sun Sännin kanssa. Toinen oli, kun Emily syntyi. Ja kolmas oli, kun Oliver syntyi. Ja tää on nyt neljäs tosinasta. Reilu 13 000 ääntä. Minkälaisen pohjan tämä antaa nyt seuraaviin vaaleihin? Mä jatkan sellaisena kuin mä olen. Eli jatkan puhumista samoista aiheista ja toivottavasti pääsen niihin sitten kunnallistasolla vaikuttamaan myöskin. Mutta politiikka on nyt se, mikä on elämän uraksi valittu. Ehdottomasti. Me olemme 1000 valkoneita! 13 000 ääntä on ensikertaisesti ihan hyvä, mutta sosiaalidemokraateille tämä lopputulos vain kolme paikkaa on aika katastrofi. Tuohon mä en hirveästi voi oikeastaan kommentoida. Mä oon iloinen omasta voitostani, vaikka se ei ollutkaan voitto, joka vei Euroopan parlamenttiin. Kiinnostaako sinua laisinkaan, miten SDP:lle tässä käy? Totta kai, mua harmittaa SDP:n puolesta. Onneksi olkoon, huikea äänimäärä. Minkälaisen reaktion tulos sinussa herätti? Kiitos siitä luottamuksesta, minä mutta kiinni. Kommentoin tuolla joo. Sisätiloissa. Onneksi olkoon. Kiitos. Kerro vielä lyhyesti noista mukavista tunnelmista, kun virallinen vaalitulos julkistettiin. Anteeksi? Kerro vielä niistä mukavista tunnelmista, kun virallinen vaalitulos julkistettiin. No tietysti se oli mahtava, upea kokemus. Se on yhteistyön tulos. Se mykisti. Tässä on vähän vaikea löytää sanojakaan, koska kyllähän melkein 150 000 ääntä on niin, se on niin paljon, että on vaikea kuvitella sellaista ihmismäärää. Kyllä se tekee myös nöyräksi ja se velvoittaa tekemään työtä. Mutta kyllä se myös sitten innostaa. Kyllä sen äänimäärän tuella on vähän vahvemmat hartiat kuin mitä minulla muuten olisi, kun olen tämmöinen pieni kokoinen. Tässä meillä on vaalien voittaja 38,6% maan vaalituloksesta yhdessä naisessa. Toivottavasti mä en rupea itkemään tuossa suorassa haastattelussa sitten. Osaatko nyt yhtään analysoida, että mikä oli tämän supervoiton salaisuus? Mun tää EU-viesti oli positiivinen. Ja se varmaan auttoi. Elikkä mä en lähtenyt mustamaalaamaan EUta ja haukkumaan unionia, vaan mun argumentti on se, että
että meille on hyötyä EU-jäsenyydestä. On ollut viimeiset 9 vuotta ja tulee olemaan tulevaisuudessakin. Että se, mikä meidän pitää tehdä, on analysoida tarkkaan EUn hyveet ja paheet ja sitten vetää niistä johtopäätöksiä ja ikään kuin kertoa, miten sitä voitaisiin muuttaa ja parantaa. Oman edun puolustajat on aina liikkeellä, mutta ne ihmiset, joiden puolia me pidetään, joihin kuuluu myös työttömät ja syrjäytetyt, niin ne on niitä, jotka ensimmäisenä jää kotiin. Ja ilmeisesti se äänestysprosentti ei vieläkään noussut tarpeeksi, jotta myös se kaikki se porukka, jonka asioita me ajetaan, olisi lähtenyt liikkeelle. 114 000. Unbelievable. 114 000. Aika hurjaa. Kenelle mä nyt soitan tässä? Eli kokoomus. Mistä lähtee se työ, että menet seuraavan kerran läpi? Ja siinä tuli sauna vasta sitten. Kiitos. Meneekö tuo muuten varmasti sinne Brysseliin? Ei, kyllä tämä menee tuonne meidän saunaan. Ei nyt ehkä tätä iltana, mutta huomenna varmasti. No hei hei. Kiitoksia. Se oli hieno homma. Kyllä kiitos oikein paljon sulle. Kyllä me vaan pärjättiin tässä. Joo, kyllä. Lujahan se on. Vaikka ehdokas olisi etukäteen kuinka vahvoilla, vaalit ovat aina riskin paikka. Poliittinen ura on periaatteessa aina katkolla silloin, kun uurnilla tavataan. Vaalien jälkeinen maanantai valkeni koko Suomessa sateisena. Mutta kyllä se aurinko muutamiin risukasoihinkin paistoi. Me tapasimme 3 voittajaa ja 3 häviäjää. Kiitos paljon. Kiitos. Nyt se on tarpeen. Kiitos luottamukset. On. Se kuuluu politiikkaan, että ei se voi olla, kun siinä pitkään on, niin pelkkää myötäsukaista ja pelkkää voittoa. Siinä on erilaisia vaiheita, vähän niin kuin avioliitto myötä ja vastaankäymistä. Se täytyy aina ymmärtää, kun siihen mukaan lähtee, että se ei ole pelkkää ruusulla tanssimista tai ruiskukilla tanssimista. Että siinä on joskus vaikeitakin vaiheita. Päivällä, kun aloitti päivän, kun luki lehtiä, niin oli sekä pilailupuolella että asiapuolella aika rankkaa juttu. Onko tämä palkkio siitä sitten, mitä silloin koit? En mä koe, että tämä on sinänsä palkkio, mutta toki tämä antaa hyvän mielen, että en lähde jäähdyttelemään, vaan kiihdyttelemään. Mitä se kiihdyttely tarkoittaa? Tarkoittaako se sitä, että sä lähdet sinne kasvamaan korkoa? Mä lähdin tekemään sinne töitä ja aion jatkaa töitä sitten vielä sen jälkeenkin. En tiedä, jatkaanko siellä vai palaanko sitten kotimaan politiikkaan. Sen näkee sitten 5 vuoden päästä. Kyllä mä oikeastaan sinne isoon pajaan mennessäni eilen ajattelin, että kyllä tässä nyt varmaan käy näin. Mikä täältä tuli, lohikäärme? Onko poliittinen ura ohi? Varmaankin poliittinen ura sillä tavalla, että olisi vaaleissa ehdolla, näin mä kuvittelen. Mutta kyllähän mä nyt olen yhteiskunnallisesti aktiivinen ihminen ja mulla on erittäin mieluinen luottamustehtävä puolueessa. Me valmistelemme seuraavaa puoluekokousta varten Eurooppa-visiota. Mähän tulin taustalta 87 ja mä oon joskus ajatellut aika useinkin, että mä oon aika hyvä siellä taustalla. Mulla on semmoinen kotikasvatus, että laiska töitä luettelee ja itseänsä ei ole sopivaa kehua ja on monia asioita, joissa mä en ole poliitikkona kauhean hyvä. Vaalilauseesi oli sydän Suomessa. Nyt jäi sitten koko muukin varten. Joo, koko mummi jäi nyt sitten Suomeen. Mulla oli varsin pieni kampanja ja media nostetta mä en saanut. Media alaspainoa sain aika paljon sen tähden, että,
että yleinen ilmapiiri oli se, että loikkari ei saa menestyä. Mun kollegojen kohdalla sanottiin, että he on antanut vahvan näytön työstään. Niin mun kohdalla sanottiin vaan, että mä oon loikkari. Että mut jotkut jotenkin esineellistettiin, että mä vaan niin kuin loikin. Ja se oikeuttaa olemaan hiljaa mun työstäni, joka kuitenkin on ollut ihan suomalaisten meppien niin kuin kärkipäätä. Mikä mielestäsi ratkaisi tämän vaalin? Nettisivut oli hyvin ratkaiseva. Mulla on 250 000 kävijää just tullut täyteen mun nettisivulla. Mulla on hyvin aktiiviset, hyvin paljon vuorovaikutusta. Mä ikään kuin sain paljon sanomaani läpi. Bjarne Kallis jää Arkadianmäelle. Häntä ei jaksanut vetää europarlamenttiin edes Suomen tunnetuin poliittinen eläin. Forilla Polle on nyttemmin vetäytynyt viisaasti syrjään politiikasta. Puoluejohtaja ei ole katkera. Pääsimme kyllä lähemmäksi kansaa hevosen avulla. Kallista harmittaa sekin, että kokoomukseen loikannut Eija-Riitta Korhola vei mukanaan äänestäjiä. No mä oletin, että sillä ei olisi ollut suurta merkitystä, mutta hän esiintyi vaalikampanjassa ja esiintyi edelleen kristillisdemokraattina. Kallikselle tulos oli tyly myös siksi, että ääniharavaksi kohosi Pekka Reinikainen eikä puoluejohtaja. Puoluejohtajan eroilmoituksestakin huhuillaan. Eroatteko? Sehän oli mielenkiintoinen uutinen. Siitä minä en ole kuullut. Kukaan ei ole tällaista minulle kertonut, mutta niin kuin mä sanoin, kyllä minä aina olen miettinyt, että mikä on puolueen kannalta paras ratkaisu ja sen mukaan toimin. Tietysti tuntuu henkilökohtaisesti hienolta, että on kolmanneksi eniten ääniä saanut koko valtakunnassa. Alustavasti olen ajatellut, että pyrkisin europarlamentin ympäristövaliokuntaan, joka säätää suurimman osan eurooppalaista ympäristölainsäädäntöä, joka on tosi merkittävä paikka. Ennen vaaleja myöskin europarlamentin vihreästä ryhmästä lupailtiin, että jos mut valitaan, niin jos mua kiinnostaa, niin ryhmä voisi luvata etukäteen sen paikan. No nyt sitten tässä on ollut puhetta jopa sen valiokunnan varapuheenjohtajuudesta. Heidi Hautala olisi aivan loistava komissaari. Myöskin Astrid Thors olisi tietysti hyvin pätevä. Mutta nyt kun on ollut julkisuudessa puhetta siitä, että jos Suomi saa vain rivikomissaarin, niin se ei voi olla oppositiopuolueesta, niin siihen mä haluaisin huomauttaa, että silloin kun Erkki Liikanen valittiin Suomen ensimmäiseksi komissaariksi, niin hän oli oppositiopuolueen poliitikko. Sirpa Pietikäinen muistelee Hämeenlinnan maisemissa vielä sunnuntain alkuiltaa, jolloin vaalistudion mittaus lupaili parlamenttipaikkaa. Olo on vähän semmoinen, että kolikko on ilmassa ja katsotaan tuleeko kuuna vai klaava. Ja kummankin mukaan on valmistauduttu tässä sitten töitä tekemään ja elämään. Eikä sitä nyt iloinenkaan ole. Tietysti olisi toivonut, että niitä ihmisiä, jotka uskoo niihin asioihin, mitä minä ajan, niin olisi sitten ollut enemmän. Mutta tämä on demokratian henki. Ministerinäkin ollutta Pietikäistä ensi syksyn kunnallisvaalit eivät kiinnosta. Viime eduskuntavaaliehdokkuus kaatui yllättäen promilleihin ja nyt europarlamentin ovi ei avautunut. Miten lie politiikan teko jatkossa? 2 päivää vaalituloksen jälkeen ei toisen tyyppisiä poliittisia suunnitelmia ainakaan vielä on mielessä. Hyvä! Pistetään köysi kiinni nyt. Ihanne meppi tekee työtä aamusta iltaan itseään säästämättä. Hän hallitsee kielet ja sosiaaliset suhteet. Hän on asiantuntija, mutta silti lähellä kansaa. Vaalien tulos on nyt tiedossa, mutta voimmeko me olla varmoja siitä, että juuri tämä on se valiojoukko, jota me tarvitsemme ja jota EU tarvitsee? Tätä asiaa me kävimme kysymässä 3 todelliselta asiantuntijalta. Siellä ei auta nyhjätä nurkassa, perisuomalainen vaatimattomuus ei auta, vaan siellä täytyy sanoa, että minä itse. Minkälaiseksi leipäpapiksi ei pidä lähteä Euroopan parlamenttiin, eikä muuten politiikkaa ylipäätänsä, vaan pitää olla innostunut. Parlamenttihan on sen kaltainen paikka, jossa ei niinkään kysytä, minkä kokoista kansakuntaa herra edustaa, vaan kysytään, että mitä herralla on sanottavaa ja että onko herralla vähän aikaa kuunnella, mitä minulla on sanottavaa. Meillä on varsin hyvä joukkue ja poliittisesti kokenut joukkue.
Ja se, että nimenomaan poliittisin ansioin valittiin, on minusta kyllä eräs merkki demokratian kypsyydestä. Mä toivon, että he pystyy tekemään yhteistyötä paitsi keskenään yli puoluerajojen, niin sitten myöskin, että meillä eduskunnassa on nyt semmoinen tilanne, että meidän on ihan välttämättä niin kuin otettava ne suomalaiset Euroopan parlamentin jäsenet ihan toisella tavalla tähän niin kuin eduskunnan EU-työhön mukaan yhteistyökumppaneina, kun on aikaisemmin tapahtunut. Tämä on ehkä se tapa, millä sitten nämä suomalaiset EU-asiat tulee jotenkin niin kuin enemmän tämmöiseksi politiikan ruisleiväksi. Tämä minusta on ollut niin kuin aivan käsittämätöntä, miten niin kuin Euroopan parlamentin jäsenet on tavallaan niin kuin eurovaalien jälkeen ikään kuin ammuttu jonnekin ulkoavaruuteen. Ja siellä hän on sitten kiertänyt sitä maata niin kuin Eurooppa-avaruusaluksessaan. Kuinka kauan se kestää, että uutena pääsee siihen järjestelmään sisään? No olen nähnyt siellä henkilöitä tai henkilön, ja miksei henkilöitä, jotka on päässeet ensimmäisen puolivuotiskauden aikana, eli 2,5 vuoden aikana jo erittäin hyvin sisään. Mutta pääsääntöisesti varmasti voi sanoa, että kyllä se yhden vaalikauden kestää. Siksi toivoisikin, että Suomeen tulisi tällainen vähän useamman vaalikauden meppijoukkue, joka jaksaisi olla siellä enemmän kuin vain yhden vaalikauden, tai äänestäjät antaisivat heidän olla siellä enemmän kuin yhden vaalikauden. Paljon riippuu siitä, että miten on niin kuin hankkiutunut tämmöisiin eurooppalaisiin, esimerkiksi oman Eurooppa-puolueensa kuvioihin aikaisemmin. Eli sillä tavalla varmaan saa niin kuin helpommin tukea omille pyrkimyksilleen ja tuntee ihmisiä ihan yksinkertaisesti, että kyllä se paljon auttaa. Kuinka nopeasti tärkeät paikat jaetaan? Niitä on varmasti aika pitkälle jaettu jo sen takia, että kun Suomi on yksi niitä maita, jossa ei ole tällaista listavaalia, niin muissa maissa on etukäteen ainakin jonkin verran pystytty sanomaan, ketkä ainakin uusivat parlamenttipaikkansa, ja en hämmästyisi, vaikka jaoista olisi jo alustavasti johonkin mittaan jossakin sovittu. No onko Suomi nyt jäänyt tässä sitten vaikutusvallan puolesta sivusta katsojan rooliin? Siinä riippuu kovin paljon siitä, että miten tarttuu työhön ja sanoo, että meitä ei muuten täällä syrjitä. Vaikuttaminen ei itse asiassa riipu paikasta. Jos tekee komiteassaan hyvin töitä, ottaa mietintöjä itselleen, niin kyllä siellä läpi pääsee. Kyllä kai Suomessa on semmoista niin kuin yleistä niin kuin huolta siitä, että pieni Suomi jää niin kuin isojen jalkoihin. Mutta että onko sitten kuitenkin niin, että suomalaiset on aika käytännöllisiä, että meillä ei ole niitä ruotsalaisia niin kuin tämmöisiä suurvaltakomplekseja, jotka saa aikaan sen, että Ruotsissa ihan vakavasti vieläkin jotkut puolueet, muun muassa meidän sisarpuolue Vihreät, niin pitää yllä keskustelua siitä, että Ruotsin pitäisi erota Euroopan unionista, että suomalaiset on varmaan kuitenkin käytännöllisempiä, mutta Euroopan laajuisesti tämä skeptisyyden lisääntyminen on ihan nyt tosiasia, ja varmaan se vaikuttaa siihen, että nyt pitää vähän katsoa, että onko tässä ollut jonkinlaista vauhtisokeutta, ja todellakin niin kuin miettiä konkreettisia tapoja, millä sitä unionia sitten tuodaan niin kuin nimenomaan kansallisessa EU-politiikassa enemmän esille. Jos sitä vastaisuutta on, se on sitten niiden joukossa, jotka eivät äänestä. Miksi se ei kanavoidu? Puuttuuko johtaja? Toivotaan, että puuttuu. On hyvin vaikea sanoa, se on niin monen kompromissin, kansankielellä sanottuna lehmänkaupan tulos, että minä uskon tähän komission puheenjohtajuuteen vasta sitten, kun näen, kuka se on. Meillä on hyvin arvostettu ehdokas, ja on arvokasta, että Suomen hallitus ei ole ruvennut spekuloimaan tällä mahdollisuudella. Toivottavasti Suomessa on nyt sitten joku varastrategia sen varalta, että kuka näistä mahdollisista muista ehdokkaista koettaisi ikään kuin, Suomelle parhaana vaihtoehtona, ja mä olen ollut vähän yllättynyt siitä, että tästä asiasta ei tunnu niin kuin voitavan edes keskustella, vaikka tosiasiassa nämä päätökset tehdään nyt tällä viikolla. Eduskunta on tästä asiasta ihan ulkona. Noin, ja no niin, tässä sitä sitten ollaan. 14 meppiä on valittuna, ja me luotamme heihin, vai mitä? Me uskomme, että he vievät meidät kaikkiin mahdollisiin eurooppalaisiin ytimiin. Juuri näihin pöytiin, joissa asioista päätetään. Eiköhän oteta uusien meppien mallia. Kippis. Ja kiitos seurasta. Viihtyisä illan jatkoa vaikkapa hyvän jalkapallon parissa. Me lähdemme nyt kohti parempaa eurooppalaista tulevaisuutta. Kaikkihan me samassa veneessä ollaan, että sikäli.
kisauutiset varos.